Even though today's gross vehicle weight limit in Finland is 76 tons, the Finnish Transport Authority is investigating whether this limit can be pushed even further. On a stretch of road between Rovaniemi and Ivalo in northern Finland, Europe's heaviest truck, a 104-ton Scania model R730, is testing the limits of modern transportation. The high-capacity transport trial aims to reduce the number of trucks on Finnish roads and minimize the environmental impact of transportation. Tämä projekti on lähtöisin Metsähallituksesta ja heillä on tarkoitus tällä yhdistelmällä tehostaa kuljetuskustannuksia ja vähentää siten maantiellä liikkuvien ajoneuvojen määrää. Tällä halutaan vähentää polttoainekustannuksia ja maantiellä liikkuvien ajoneuvojen määrää. Näin suuret kokonaispainot niin asettaa haasteita tierakenteen ja siltojen kestävyydelle. Myös talviliikenteessä tämmöisen yhdistelmän kuljettaminen voi olla haasteellisempaa kuin pienemmän yhdistelmän. Tierakenteen kestävyys ja urautuminen on asioita, joita täytyy seurata. Suomessa on pitkät etäisyydet, jolloin kuljetuskustannukset niillä on merkittävä rooli. Ja toisaalta Suomessa on puoli vuotta talvi, jolloin tierakenteet on jäässä ja ne kestää silloin paremmin raskaita kuormia. The Kietonen family trucking business is one of the first hauliers in Europe to test trucks this heavy. The family hopes the 104-ton Scania Giant will reduce the company's fuel and wage costs. Meillä on puutavara-autoja, 7 kappaletta ajetaan täällä Suomessa Lapin läänissä. Ja eniautoja on noin 30 kappaletta ajetaan Lapin ja Oulun läänialueella. Kaupunkiliikennettä ja maaseutuliikennettä ja koululaisliikennettä. Tämän auton tiedot on, että tämä on 104 tonnia kokonaispaino ja pituus on 32-33 metristä. Raskasta ajoneuvosta on se tietenkin, että tai raskas ajoneuvohan se ei saa olla, mutta yhdistelmä pitää olla raskas, että siihen saadaan paljon puuta ja pienemmillä polttoainekustannuksilla ja vähemmillä palkakustannuksilla pystytään liikennemään, kun saadaan enemmän tonnikilometrejä autoon. Me on valittu Scania sen takia, kun me todettiin se näissä tutkimuksissa, että se on tähän raskaaseen liikenteeseen näihin meidän olosuhteisiin paras vaihtoehto.